Rusinoilla ruokittu ja sveja mamman purkia, mutta oppimaan me. Ota anteeksi kohdentaaks tää. Nimiä en muista, mutta danski on danski. Me skandipeita kaikki, mutta se onkin teillekään juoriat, että jos joudutte johonkin pulaan, niin pitkaskaa vaan, että Timoli! Heti on kaikki skandirahtarit tulossa apuun ja nyt Timoli on pystyssä. Herra Hirvi Kulman, lava odottaa. My bone is over the ocean. My bone is over the sea. Kyllä, no, hyvää. Ei luulisi. Etikalla kirkastettu. Se joi katarna, etikka luulista limonaadiksi. Kurkku kuroutu umpeen. Tää syötettiin kauan aikaan pillillä sairaalassa. Älä mennä. Täysiä pellejä, niitä pitäis vähän väliä opettaa, ennen kuin ihan pari maailman sotaa riitä. Timoli! Timoli! Nyt lähti nenä sivuun. Nyt tuli iltajamit, vähän toisenlaiset. Hyvin tyypillistä härmäläistä viikonlopun antia. Skandinaavia, privat, ja kaljaa pöytään, ja hamppari, tai taiteilija Gutman laulaa. Ja se rahtimies laulaa. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Kuudelta putkaasi on sellainen työmiehen lauantai. Jos ei kumminkaan. Hyvää juhannusta. Ilman tätä putkaa tai poliisia. Yes.